Today, the hero anthropologist is visiting Uukuniemi, the godforsaken place. 400 years ago, this was a village of the Orthodox Christians, Karelians, but then came the notorious Swedes who forced their own views, those hooligans and cannibals called Lutherans came and pillaged the whole Karelia. This site here commemorates the Karelian village of Papiniemi, Uukuniemi's old church, now deserted, once thriving community. The Orthodox Christians were drawn to current Russia because they didn't know any Swedish, because they got tax benefits from the Russian, early migrant benefits, and also the religion was much more suitable for them. Tänään sankariantropologi on Uukuniemessä, Jumalan selän takana, Jumalan hylkäämässä maailmankolkassa, jonne yksikään elinmuoto ei enää uskalla astua. Tämä kirottu maaplentti juontaa 400 vuoden takaisesta kirouksesta, jolloin tällä kukkulalla, tällä niemellä sijaitsi karjalaisten oma kaupunki, Uukuniemen kirkonkylä. Silloin tämä suuri ja mahtava paikkakunta keskellä, ei mitään, mutta kuitenkin niin kauniissa luonnossa, koki järkytyksen, kun lännestä lähestyivät ruotsalaiset, nuo barbaariheimon asukkaat. He pakottivat ihmisiä oppimaan ruotsia. Paljon mieluummin uukuniemeläiset olisivat puhuneet karjalaa ja pikkuisen ehkä osasivat myös venäjää. Mutta nyt ruotsalaiset tulivat ja veivät heidän maansa, tai ainakin pakottivat heidät osallistumaan omiin rituaaleihinsa. Nuo luterilaiset hereetikot tulivat ja tuhosivat koko Karjalan kulttuuria. Niinpä Uukuniemen sankari kansalaiset, ortodoksit, muuttivat joukolla tuhansittain nykyisen Venäjän alueelle, koska he eivät osanneet ruotsia, eivätkä he halunneet puhua ruotsia. Sen sijaan heitä veti Venäjälle maahanmuuttajien verohelpotukset, tuo entisajan 400 vuoden takaiset suvakit siellä pyrkivät sopeuttamaan karjalaisia omaan maahansa. Uskonto oli heille myöskin paljon tutumpi. Eivät he halunneet mitään luterilaista hapatusta itselleensä omaksua. 400 vuotta tragediaa nyt jo autioituneena seisoo tämä uljas entinen karjalaiskylä.